It's been really hard these past 2 weeks. Compose yourself. Compose yourself, bitch. Hei paralla ja tervetuloa mun kanavalle. Täällä on minun kanssani tänään Sofia. Sofia, straight from Britain, Great Britain, Bristol. Yes. Tervetuloa Suomeen. Kiitos. Hän on täällä mun ja Janne luona kylässä. Ja mä ajattelin, että me kuvattais nyt teille tämmönen meikkivideo, koska heti kun mä näytin Sofian mun snapissa, että se on täällä, niin kaikki oli silleen... Nyt idiota! Nyt, kyllä, meikkivideota kehii. Teetä! Ja tässä ovat meidän lookimme. Mm-hmm. Ne näyttävät täältä. Me testattiin paljon uusia tuotteita, meillä on paljon mielipiteitä niistä, joten kannattaa senkin puolesta jatkaa kuuntelua. Me myös keskustelemme teestä. Ja kaadetaan sitä. Tee lorisee, kyllä. Joten... lorisee kunnolla. Kyllä, jatka katselua. Sitä ennen mä haluan kiittää Daniel Wellingtonia. Kiitos todella paljon tämän videon sponsoroimisesta. Daniel Wellingtonilla on nyt tämmönen Moments of Summer -kampanja käynnissä. Eli kun te tilaatte kellon, niin te saatte -50% ranne korusta. Ja mä rakastan tätä komboa. Mä tilasin tämmösen ihanan musta ruusukulta kellon ja sit siihen tän korun. Ja mun mielestä näyttää todella nätiltä yhdessä. Joo, mä tykkään tästä, niin kuin en äsken huomannut katsoa. Mut siis tykkään tästä, kun tää ei oo niin kuin nahkainen. Ei oo, siellä on tosi paljon eri vaihtoehtoja. Sporttinen ja trendinen. Joo, siellä on tällaista kangas, sit on ihan nahkaa, sit on semmoista vaan niin kuin metallia. Joo. Tosi paljon eri värisiä kellotauluja ja kaikkea. Ja sit näitä on hopeana ja tässä ruusukullassa. Ja sen tosiaan saa sit -50, jos tilaatte kellon. Ja koko paketista te saatte vielä sen -15 koodilla Valtteri15. Joten nyt jos te olette harkinnut näitä kelloja, mä oon tosi varma, että monet on nähnyt näitä ympäri somea, niin, niin nyt kannattaa hyödyntää, koska tää on super, super siisti ale. Mitä sanoisin, niin nää on oikeesti unisex, että nää menee oikeesti niin kuin kaikille. Niin menee. Kaikille. Siellä on jaettu siellä sivulla niin kuin kaikki kellot, miehet ja naiset, mutta silleen, että mä laitetaan aina vaan kaikki kellot ja katon, että mitä sieltä tulee. Koska oikeesti niin minäkin voisin käyttää näitä molempia. Ihan ja näitä saa myös silleen vähän niin kuin ohuempi ranneke, pienempi tää, että se on vielä semmonen petit. Että siellä on tosi erilaisia, eli kannattaa ehdottomasti sekata. Tää koodi on 7.9. eli 7. päivä syyskuuta asti voimassa vuonna 2018. Elikkäs teillä on tässä hyvin aikaa tilailla. Mutta muistakaa hyödyntää se, jos haluatte sekata nämä. Kouluun myös syö, nyt kun koulut on alkanut. Totta. Pysytte ajan tasalla. Pysytte on time. Ette myöhästy tunnilta. Älä. Sika hyvä. Mä pistän kaikki linkit ja infot vielä tuohon alas. Voitte siitä käydä tsekkaamassa se. Mutta eiköhän mennä nyt tähän itse videoon. Eli meikkiä turpaan. Heti. Ai niin. Jos mä olisin Jacqueline Hill. Sitten mä suihkutasin touch spray 50€. And get that nice and wet. But I ain't her. Michael Finch. I'm a poor bitch. Noin. Ei tämmöstä vaan heti aloiteta, koska intro on jo kuvattu. Cheers! Nyt ruvetaan. Let's blend, bitch. Mä ajattelin aloittaa nyt pienellä skincare momentilla, koska mä äsken pesin naamani, mä en oo ehtinyt tehdä vielä mitään. No. Niin mä laitan tällaista Mario Badescun facial spray with aloe, cucumber and cream tea. Mä aina käytän tällaista sen jälkeen, kun mä oon pessyt mun naaman, ennen kuin mä laitan kosteuttaan, koska se imeytyy paremmin sitten ihoon. Tää on melkein loppu, pitäisi tilata lisää. Mä oon tilannut Beauty Baylta. Vai jos tätä jälkeen vielä rasvan? Joo, pelkältäen vähän liian kevyt. Joskus mä kyllä teen silleen, että mä laitan nyt tän jälkeen kosteuttavan primerin, mutta mä laitan nyt vielä tällaista Glam Glown Water Burst -kosteuttajaa. Kirjaimellisesti nyt otan täältä loput, koska tää on ihan loppu. Mutta tää on ollut tosi hyvää. Kosteuttaa hyvin, tuntuu kevyeltä iholla, tuntuu vedeltä, mutta se on silti tämmönen niinku geelimäinen. Mutta saat, mutta se tuoksuu tosi vahvasti, kuten Glam Glown kaikki tuotet. Jos sä tykkää tuoksusta, niin en suosittele. Mut muuten I like this very much, koska se kosteuttaa, mutta se on silti niin kuin semikevyt. Koen, että se ei mun ihohuokosia tuki. Ja jotenkin muuttuu niinku vedeksi. Joo, kyllä. Valtteri sai näitä, oletkaunis.fi. Ne on varmaan lanseerattu jo, kun tämä video tulee. Mutta siis nämä Jeffree Star Liquid Frost nestemäiset korostusvärit. Mm-hmm. Ja tota... Sofia aikaa nyt kokeilla laittaa sitä meikkivoiteeseen, mikä on tosi jännittävää. Mä sekoitan nyt kolmea eri.
asiaa. Lantainen cocktail. Eli mä käytän LA Girl Pro HD Coverage. Jeffrey Star Liquid Frost on Crown Jewel. Ja sitten Maybelline, mikä tämän nimi on? Super C24H Matte Foundation. Jota saa nykyään Suomesta. Kyllä. Te lähetitte mulle kuvan, koska mä puhuin tosta silloin, kun kuvattiin viimeksi helmikuussa video, niin mä testasin tätä ekaa kertaa siinä. Ja sit tuli yksi mun ehdottomista lempimekkoja heti. Saaks niinku kaikkialta? No siis mä uskon, ehkä. Mä en oo vielä ite nähny, mutta niinku kanda ja kattoo. Mut mulla ainakin lähetettiin kuva. Olisikohan se ehkä ollut hehkusta? Joo. Suosittelen oikeesti, jos tykkäätte koko peittävästä ja matasta. Kyllä, mulla on näitä. Mä ensin ottaa 3 eri sävyä mukaan, mut mä otin nyt vaan 2. Mulla on varmaan 5 eri sävyssä tätä. Koska mä tykkään sit aina vaan sekoitella niitä. Sekoitan näitä nyt, ja myös laitan tätä siihen sekaan, joten saa nyt nähdä, mitä tästä ihanaa tulee. Mä en malta ottaa. Mä kosteutin äsken mun ihan, mä oon antanut sen hetken imeytyä ja nyt mä otan NYX Pro Shell Makeupin Hydra Touch primeria. Mä tykkään tosi paljon kosteuttavista primereista. Vaikka mulla on öljyinen iho, niin mä silti aina kosteutan super hyvin, koska mä koen, että kun mä käytän paljon mattatuotteita ja mattasettingspreitä ja näin, niin se sopii siihen sellaisen vastapainona ja pitää mun ihon sellaisena kuitenkin terveen heleänä. Kyllä. Sen mä oon oppinut, että jos iho alkaa itse kosteuttaa itseään, joo, niin silloin tulee finnejä. Kyllä, juuri näin. Koska ne on niitä ihon omia öljyjä. Oh. Jos se iho kokee, että sun iho on kosteutettu, joo, niin silloin sen ei tarvitse itse chillaa. Kyllä. Tää on hyvä edullisempi vaihtoehto. Mun oma lemppari on Smashboxin Primerizer. Se maksaa reilu 35 euroa, niin se on aina semmonen sijoitus. Okei, nää korvikset lähtee nyt. Niin on. Ei, on tiellä. Mä ajattelin, että näytän kivalta tässä, mutta not today, sweetie. Okei, nyt tää pumppu toimii. Okei. Eilen tää ei toiminut. Ei toiminutkaan. Eilen huomattiin, että näissä kaikissa ei toi pumppu toiminut. Joo. Ja myös Sara Tarmisen Instastorista se tuli ilmi. Mä laitoin NYX Pro Shell Makeupin This Is Everything puuliöljyä. Mä oon oikeesti puhunut kaikille mun kavereille tästä. Tää on varmaan mun kolmas purkki, minkä mä tai mä sain ekan ja nyt mä oon ostanut 2 sen jälkeen. Tää on mun toka. Tää on oikeesti ihan paras. Huolettaa nyt, kuten näette, ihanan kosteutetut tämmöset vähän glossit. No mä ainakaan itse en mäkään. No, ei se haittaa. Tää ei nyt hirveesti täältä näy ainakaan vielä tässä vaiheessa. Ehkä se joo. Sitten kun se kuivuu, niin ehkä se sieltä. Ja musta tuntuu, että usein ei se välttämättä edes niin hirveästi tuu, mutta ehkä siitä tulee semmonen pieni sellainen. Ja sitten tulee itsellä semmonen olo, että on glowing. Älä. No Sofia, miltä nyt tuntuu olla Suomessa? Ihan kiva, että pitkästä aikaan taas. Joo. Siitä on ehkä joku 8 kuukautta, kun mä oon viimeksi ollut täällä. Joo. Joka kertu tulee, niin on semmonen, että ei olisi ollut edes pois. Joo, et ei silleen mitään ihmeellistä. Niin. Mun se, että aamulla oli tosi kylmä, meikkasin mun ihan niin kuin imitän kaiken, etkö on hiki. Joo. Mä jään vaan tähän lillumaan tähän. Siis mieti, miten kuuma meillä on nyt. Ulkona on tavallaan viileetä, mutta silti just kaikki ikkunat pitää olla kiinni. Tässä on sama verran valoa. Ja mieti, kuinka kuuma mulle Henryllä ja Jasminalla oli silloin. Se oli oikeasti sanankuvailematonta. On niin kuuma, että mä en tiedä, mikä on mun kyyneliä ja mikä on ikään mun naamalla. Tää ei niinku ole mitään siihen verrattuna. Näin ei varmaan saisi tehdä. Minä ei bakteereja. Ihan pitää samaa. Se on sun kuitenkin. Joo, älä. Mä laitan niin kuin aina tässä silleen, että toi purkki koskee mun niin, maailmaa. Ja laittaa aina concealeri, joka sinne niin tunkee sinne. Niin silleen. Who gives a shit? Mä oon jännittää, koska mä harvoin vaihdan puuteri, mitä mä käytän. Mä käytän mun HD-puuterina, oon käyttänyt tyylin mun meikkaamisen alusta asti. NYX Pro Shell Makeupin HD powder. Powder, kyllä. Nyt mä oon käyttänyt tosi pitkään tätä Jo Blascon Translucentia. Oikeastaan koko naamalla ja peikkaamisen. Tää on oikeesti mun lemppari. Todella hyvä. Mut mitä nyt sitten? Tii! Nyt! Kaadetaan teetä. Nyt kaadetaan teetä, koska Linda Hallberg oli ihana ja lähetti mulle kaikki heidän uudet puuterit. Light, oh medium, deep. Onks noin loose? On mun mielestä. Luin jotain kommentteja tästä, koska tää on vasta tullut, niin ihmiset kyllä tykkäs tästä. Aika pikkunen. Joo. Mietin, että mä olisin laittanut tätä, mitä mä jaksan. Trash. Trash! Tässä näkyy niinku purki läpi, millä on toi tummaan. Ja tässä on se vaalea. Niillä on tällainen ero. Okei, tää on tosi vaaleeta. On se vaalea just. Ei, mutta tää tosi hyvin sulautuu ihan kyllä. Jos mäkin laitoin tuota vaaleeta tähän nyt, niin se hävis. Oh my god! Se näyttää tosi hyvältä. Niin näyttää. Nyt ainakin heti tämmönen first impression, että toi on todella hyvä. Ja tää on nyt tää vaalea sävy. Mä kokeilen siitä enemmän koko kasvoille tota tummempaa. Mut jos mä ostaisin yhden näistä sävyistä, mä ostaisin tän vaaleen niinku itte. Joo. Koska mä koen, että se on niinku monipuolisempi. Mä en ikinä veikkaisi tuolla mediumilla niin silmien alta. Mä otan tätä nyt. Tätä. Joo. Kato, se näyttää aika vaalealta tossa. Joo. Tää on se medium. Mut sit se blendaatuu tonne. Tää näyttää erittäin hyvää. Siis mä oon nyt, joo, mä oon tosi niinku impressed.
Oh my god. No. Mä laitoin sitä liquid highlighteria. Mm-hmm. Se on jäänyt, se on kuivunut tohon. Niin on. Lesson learned. Älkää jättäkö sitä liquid highlight asiaa. Se pitäisi ehkä sekoittaa eka siihen meikkivoiteeseen. Joo, niin saman tien. Joo, sit se ehkä toimii paremmin. Nyt on puuteroitu. Näyttää tosi hyvältä. I like. Erittäin new filtered. Kyllä. Nyt mä pyyhin mun kulmakarvat puuterista. Sain myös olettavallis.fi the balm in the balm of your hand volume 2 tämmösen paletin, missä on niiden bestseller tuotteita. Ja tässä nyt tähän vähän nämä, mikä on vaatteilla tässä myös täysikokoisena. Mä halusin niinku testata muutamaa niiden hittituotetta, joten täällä on hyvä, koska tässä on just tää Mary Luminizer, sit on niiden poskivuonet, sit tää vähän nämä. Mä laitan äsken mun Instastoriin, että voitte kysyä meiltä kysymyksiä. Ja sinne tuli jo joitakin, ja mietitään samalla, kun me meikkaillaan, niin me voidaan vastata joihinkin niistä. Siellä tuli yksi, mikä oli siis, että mikä on paras meikkivinkki, mikä olette ikinä saanut. Mä en ole tätä saanut keneltäkään, mä oon sen itse tajunnut. Se ei ole mikään specific meikkivinkki, mutta se on niin kuin, mitä sanon kaikille, että kokeilkaa kaikkea, mikä sopii teidän kasvoille. Se ei ole mikään specific, mutta se on oikeasti kaikista tärkeintä meikissä. Että löytää sen, mikä toimii omalle itselle. Naamalle. Joo. Ja omalle kasvonpiirteelle, ihotyypille. Ihmiset liikaa stressaa sitä, että oh my god, teekö mä tämän oikein? Että mitäs mä en osaakaan käyttää tätä oikein? Sitten mä aina sanon, että ei ole mitään oikea tai väärää tapaa käyttää mitään tuotetta. Niinpä. Vaan te käytätte tuotetta, miten se toimii teille itselle. Totta kai siellä on ohjeet, miten se on tarkoitettu käyttöön, mutta jos se ei toimi sulle, niin se ei tarkoita, että se on välttämättä huono tuote. Tohon liittyen, jos te etsitte tavallaan meikkivinkkejä, just vaikka silleen YouTubesta, tai vaikka ihoon liittyen ja näin, tai vaikka teidän silmän muodolle, niin silleen, että kyllä mäkin katon tosi laajasti kaikkea. Joo. Mutta jos mä haluan vaikka tietää, että miten tehdä silmämeikki, vaikka mun silmä joku tietyn tyyppinen, mä etsin sellaisen tubettajan, joka tekee. Joo, mikin on vähän samanlainen. Joo. Että esimerkiksi vaikka Nikin tutorials on oikeasti hyvä, mitä mä tykkään, koska Nikillä on tosi hooded eyes, niin kuin mullakin on. Joo. Minkä jos mä katson suoraan, ei mun silmä luo tänään yhtään. Joo. Eikä Nikilläkään. Ei kannata mennä katsoa mitään vaikka Kathleen Lightsia, että mä teen nyt täysin samalla lailla sen silmämeikin kuin se, koska sillä on ihan tosi paljon lit spacea. Eikä se tarkoita, että niitä ei voi katsoa. Niin, mutta silleen, että et ne parhaat vinkit sä saat yleensä niiltä, joilla on samoja asioita kuin sinulla. Jep. Vaikka me joku meikkivoide. Että jos sä katsot jotain, jolla on tosi kuiva iho joku tubettaja, ja sit sä sanoit, että ah, tää on niin huono meikkivoide, mutta sulla on öljyinen iho, niin se saattaakin olla täydellinen sulle. Että kannattaa olla aina semmonen critical mindset, eli kriittinen niin ajattelutapa. Kannattaa miettiä sitä lähdettä, että missä se tieto tulee. Koska kaikki tubettajat ei sano sitä. Ei sanokaan. Vaan niin sanoo, että tää ei sovi mulle, huono. Joo, jotkut sanoo silleen, että tää on ihan paskaa. Että jos joku sanoo, että joku tuoto on vaikka huono, tai vaikka se olisi niinku hyväkin, niin kaikkea kannattaa aina arvioida silleen, että mikäköhän sopii itselle. Totta kai pitää testailla aina kaikkea. Niinpä. Mut silleen just mikä sopii itselle. Joo. Mä en ole itsekään vielä päässyt käyttämään tätä, mutta koska mä otan sille oman videon, niin mä en nyt käytä sitä. Joten sä saat nyt sä saat korkata sen. Se näyttää ihanalta. Siis niin näyttää. Tämä, noi ja nää ja toi hopea tuolla. Se on ihana. Vitsi, mun tekisi mieli itsekin käyttää sitä, mutta mä käytän tänään eri palettia. Tää on kyllä niin mitä kiva. Mitä mä nyt haluun näistä käyttää? Se on aika simple, mut silti värikäs. Joo. Tee. Teestä puheen ollen, tosi monet on laittanut meille viestiä. Mikä on meidän MP tästä Manny MUA, Laura Lee, Nikita Dragon, Jeffree Star, Gabriel Zamora draamasta. Draamasta. Se on vaikea sanoa, että ketä siinä on oikeassa, ketä väärässä ja mitä oikeasti on tapahtunut. Niinpä. Koskaan ei voi tietää. Mikä toi on? Tää on tämmönen YSLin Couture Contour. Mä varmaan testaan tätä mun nenään. Siis, mä olin ekaan, että tää on niinkuin eyeshadow, koska tää on vitun harmaa. No offense. Se näytti hyvältä mulla, kun mä testasin sitä kerran. Mut en mä silleen tiedä, että haluuks mä silleen spekuloida sitä. Niin, sitä just silleen, mitä me ei voida tässä niinku meidän omaa mielipidettä sanoa. Niinpä, koska siinä on tapahtunut niin paljon ja me voidaan sanoa lyhyesti. Minun mielipide tästä T-hetki Manny Muumuu-asiasta on, että me ei voida tietää, mitä on oikeasti tapahtunut behind the scenes. Ainut, mitä me voidaan tietää, on se, mitä meille sanotaan. Joten se on vaikea perustaa mielipide sen perusteella, koska ikinä ei voi tietää, mitä oikeasti on tapahtunut. Mä olen nyt tällä hetkellä niin kuin Gabriel Zamoran puolella. Ja tää on kuvattu nyt sinä päivänä,
kuin Manin vastausvideo Gabrielin videoon on tullut aamulla. Tämän jälkeen varmaan on tapahtunut mitä tahansa, koska tää tulee viikko sen jälkeen. Joo. Tällä hetkellä mulla on sellainen olo, että Gabriel on oikeassa, mutta me ei voida tietää, onko se oikeasti tehnyt jotain tosi hirveetä. Ja me ei voida tietää, onko Manin muumme se mitään. Manin muumme. Että oikeesti se on tosi vaikea, tai siis se on tosi helppo muodostaa mielipide ton perusteella, mitä meille annetaan. On. Ja se on tosi vaikea olla kriittinen ja olla silleen take a step back. Kyllä. Ja ajatella omilla aivoillaan. Mä oon jotenkin silleen, internet voi olla tosi niinkun, tosi brutaali. Joo. Kyllä. Jos mä nyt sanon mun honest opinion, Nikitan osaa ja arpaa en osaa sanoa mitään. Mun mielestä Gabrielin video oli tosi hyvä. Se osoitti tosi paljon kypsyyttä, sen että se ymmärtää mitä se on tavallaan tehnyt. Ja ne kaikki twiitit ja tälleen, että se on tavallaan... Niin, ne jotka on kattonut niin. Se ja tietää tästä, niin mun mielestä se oli tosi niinkun... Mä niinkun uskoin häntä. Joo, ja siitä tuli hyvä mieli silleen, että et vihdoinkin joku sanoo asiat niin kuin ne on. Mm. Ja joku ei ole oikeasti mä koen, että se oli niinku ensimmäinen askel, että koko toi noinen ihme sekoilu loppuu. Silleen, että lopettakaa, te olette aikuisia. Joo. Koko ajan ollaan tosi pedi ja shadyä kaikkea. Niinku lopettakaa. Joo. Ihan oikeesti. Munkin mielestä. No oikeesti vanhempia, kun ne on melkein 30. Okei, en mä tiedä kuinka vanhempia. On, Laurakin on yli 30. Onko se yli 30? On, tai 30. Joo. Laurasta puheen ollen siis. Mun käy sitä nyt tällä hetkellä sääliksi erittäin paljon. Mä toivon, että se pääsee tästä skandaalista yli. Se tietää, että se on tehnyt virheen, mutta se teki myös itse virheen siinä, kun se julkaisi sen anteeksipyyntövideon. Koska se niin kuin... Se oli sen koko, niin kuin ison virhe koko tässä jutussa, ja nyt se maksaa siitä. Ja tavallaan niin kuin, en mä iloinen siitä, silleen, että mulla on paha mieli sen puolesta, koska mä tiedän, että silloin varmaan ihan sika paha mieli. Tai silleen, että en mä halua, että kenelläkään on huono mieli. Tai silleen, mutta periaatteessa on niin kuin, koska se on itse tehnyt 23-vuotiaana ihan käsittämättömiä asioita. Niin. Niin kuin se on oikeasti ollut niin kuin aikuinen. Se on ollut meidän ikäinen. Se on sanonut ihan... hirveitä juttuja, ja tavallaan nyt se ei mun mielestä vielä osoittanut sitä, että se on tavallaan ymmärtää sen vakavuuden, mitä se on tehnyt. Ja sit vielä, kun tää on internetissä, niin se miljoona kertaistuu ja silleen... Ja se on oikeesti tosi brutaali, se miten sitä nyt kohdellaan. Mutta... En mä halua sanoa, että se ansaitsee ton, koska noin julman kohtaan, koska oikeesti kaikki tekee virheitä. Se on oikeesti paha, jos sen tekee julkisesti, niin... Sä maksat siitä myös miljoonia tai enemmän. Mutta... Tai silleen, että se mua häiritsee, että niin kun, se on tehnyt tosi vääriä asioita. Mä en usko, että se on paha ihminen. Joo. Ja silleen, että mä en usko, että se haluaa muille pahaa. Sen takia mä seuran sitä jossain vaiheessa, mä en ole nyt seurannut sitä kuukausiin. Mua ei tavallaan kiinnosta jatkossakaan seurata sitä. Tai sen juttuja, se ei liittyy tavallaan mihin. Mä oon silleen, että ei ole niin kuin... Ei ole se on juttu. Niin, ja se on ihan fine. Mut silleen, se mua häiritsee siinä, mikä yksi kanava, joka tekee tällaisia videoita, niin sanoikin, että ihmiset, jotka nyt kritisoi sitä, niin niiltä löytyy itseltä sellaisia kaikkia twiittejä, samanlaisia twiittejä, mitä Laura on tehnyt ja kaikkea. Ja muutenkin niin kuin internetissä, kun ihmiset syyttää toisiinsa ja calling out ja tälleen, niin oikeasti kattokaa eka itteen, kattokaa mitä te olette tehnyt. Mä en todellakaan puolusta Lauraa, en puolusta sitä, mitä se on tehnyt, en missään nimessä. Mä en seiso sellaisen takana, ja mä en niin kuin, se on niin kuin ei. Joo. Mutta siis se niin kuin, mikä mä haluan sanoa, on yleisesti se pointti, että kun ihmiset missä tahansa asiassa on heti osoittamassa sormea netissä, heti syyttelemässä, heti haukkumassa, kuka tahansa, joku laulaa vaikka tekee jonkun virheen, mitä tahansa, katsokaa itseen, niin kuin, katsokaa teidän omaa menneisyyttä, mitä te olette tehnyt. Tai silleen, tiedätkö? Ketään ei ole täydellinen. Musta tuntuu, että ihmiset käyttäytyy monissa tilanteissa netissä silleen, että ihan kun nämä ihmiset, jotka tekee virheen, on ainoat ihmisiä, jotka on koskaan tehnyt virheen. Joo. Tai silleen, vaikka joka ikinen tekee. Niinpä. Jatkuvasti. Niinpä. Mut mikä on tärkeintä, että kun tekee virheen, että siitä oppii. Kyllä. Se on niinku kaikista tärkeintä. Niin on. Koska et sä muut... Niin kuin virheit saa tehdä. Ja pitää. Niissä sä opit. Mä koen, että ne virheet, mitä mä oon tehnyt, ne on opettanut mä kaikista eniten. Joo. Ja sen takia mä toivon, että Laura nyt sen mitä oppia. Joo. Niin. Ja sama niin kuin... Ehkä tää on nyt tai tavallaan kaikki. Ja esimerkiksi Gabriel osoitti sen, että se on oppinut. Se ymmärsi, mitä se on tehnyt väärin. Se toi negatiivisuutta sillä sen twiitillä. Mutta se ymmärsi, se pyysi anteeksi. Se on sen asian kanssa, se pyysi anteeksi Jeffreyltä ja kaikki. Se oli niin kuin mun mielestä
tosi hyvin mun mielestä se hoiti sen. Se teki just niinku oikein. Joo, niin teki. Niin silleen. Koska se pyysi anteeksi, se näytti, että se katuu. Joo. Ja se oli tehnyt tavallaan kaiken, mitä se voi. Mm. Ja aidosti. Tässä nyt on meidän ajatukset, vaikka ei tää niinku meidän asia niin puida, vaan ne tavallaan niiden. Niiden pitää se keskenään. Kyllä. Hoitaa. Joo. Mutta tota, Gabrielista kannattaa ottaa mallia. Nyt niin takaisin tähän meikkiin. Tämä kyllä paletti on erittäin. No, mä olin vähän toi keltainen, mutta keltainen on oikeasti vaikea aina tehdä. Se on ihan sikahankala tähän. Mut siis kato, mä teen niin yhden kerran näin. So pigmented. Niin oikeasti, niin ihana. Saanko kysyä, että miltä susta on nyt tuntunut sun nimenvaihdon jälkeen? Onko sulla kokenut mitään mullistusta vai onko se vaan sille living my life? Ei mitään mullistusta, mutta se on tosi outoa. Niin kuin mä munkin videossa sanoin, että mulla ei ikinä ollut semmoista oloa, että mun on pakko vaihtaa mun nimeä. Mm-hmm. Joten mulla tuli ihan semmoinen olo, että en mä haluaisi vaihtaa mun nimeä. Mutta mä tiedostan sen, että mun pitää vaihtaa mun nimi, joten en mä voi niinku valittaa siitä. Mm-hmm. Mun nyt se on vaan outoa kuulla. Onko sun mielestä aina outoa, kun sua kutsutaan Sofiaksi? Ei se enää nyt, kun mä oon ollut täällä Suomessa nyt jo niinkään. Silloin kun sä ekan kerran sanoit, että Sofiaksi, mä oon silleen, että ei se tuntunut väärää, mutta se tuntui vaan oudolta. Joo. Ihan sama kuin jos mä alkaisin sanoa sua Mikael. Joo. Tai Petteriksi. Joo. Se on outoa, mutta silleen se on kyllä tuntunut ihan kivalta. Joo. Se on tuntunut kivalta, että ihmiset myös niinkään yrittää, niin kuin mun työkaverit. Mm. Vaikka ne aluksi sano, että oh my god, että en mä niinkään osaa ajatella sua muuta kuin Santerina tai Santari. Yeah. Niin on ollut kiva huomata, että ne on niinkään yrittänyt. Yeah. Koska sit se auttaa myös mua, koska jos mä vaan itse ajattelen, että mun nimeä, että on, mä oon Sofia, niin ei se riitä, vaan se oikeesti vaatii sen, että muuta alkaa kutsua sua, koska sit se iskostuu sun päähän. Yeah. Kyllä mä vieläkin, niinkään, jos mä allekirjoitan jotain, niin kyllä mä vielä vahingossa niinkään meinaan kirjoittaa Santeri. Yeah. Tai sähköposteissa. Kind regards, Santari. Mut sit mä vaan muistan, että ai niin, ja sitten. Joo. Niin. Mut kysyttiin tänään Snapissa, että onks mulla ollut hankala. Koska mulla on kuitenkin pari kaveri, jotka on niinku vaihtanut nimeä. Että onks se ollut silleen hankala rupea niin kutsua uudelle nimellä. Mut mä jotenkin kiinnostaa kyllä. Jotenkin niinku, mulle se on jotenkin tosi helppoa. Joo. Koska mä oon huomannut, että joillekin se on ollut tosi hankalaa. Ja aina, jos mä meinaan sanoa väärän nimen, vaikka sä etteis olis siinä. Joo. Niin sen mä sanoisin Snapissakin, että jos mä oon puhunut susta, vaikka et Sofia tulee, ja mä oon meinannut sanoa sun aikaisemman nimen, niin mä aina korjaan sen. Joo. Ei kun siis, vaikka mä sanon sen, niin mä sanon, ei kun siis Sofia. Joo. Koska sit mä opin itse nopeammin. Joo. Suomessa on ehkä helpompi, koska Santeri on niinku pojan nimi. Niin, niin. Niin se on totta kai helpompi, koska et sä näe mua poikana. En niin. Mut sit jos mun englannin kaverit on sanonut, että se on tosi vaikea, koska Santeri ei ole niille pojan nimi. Mm. Vaan se on vaan niinku mun vain nimi. Niin. Niin. Joo. Niin se, mä niinku ymmärrän sen, että se on niille vaikeampaa. Ja sen takia mä ymmärrän, miksi sulle ei, tai sähän sanoit silloin joskus aikaisemmin, kun sä tulit tänne tyyliin, joskus vuosi sitten kesällä. Joo. Sä olit silleen täällä silleen, että sulla on outo olo, kun ihmiset sanoo Santeri. Joo. Ja sit sä sanoit, että sulla tuli niinkun Starbucksissa. Joo. Muistan, mä olin Starbucksissa kysynyt mun nimeä, ja sit mulla tuli ekan kerran semmonen ahdistus. Mulla ei koskaan ollut mun nimestä ahdistusta. Joo. Mut siinä tuli ekan kerran semmonen ahdistus, semmonen social anxiety melkein. Ja sit mä niinkö tiesin, että täältä tuntuu niinkään. Joo. Koska sä tavallaan Briteissä joutunut kokemaan. Niin. Sun nimessähän on nyt Santeri. Joo, koska mä en halunnut, että mun englannin kavereille tulee semmonen. Mä sanoin niille, että voitte kutsua mua Santeriksi. Joo. Koska sen takia mä jätin sen mun nimen, koska sä et koe sitä. Niin. Mm, joo. Ja mä en halua, että ihmisillä tulee stressiä siitä, koska sit jos alkaa stressaa, niin sit ei oo kivaa. Joten mä sanon kaikille, että mun nimi on Sofia, mutta jos sä sanoit mua väärän nimen, mä en suutu. Joo. Koska mä tiedän, että jotkut suuttuu siitä heti. Että ja sitä, joo, ja mä arvostan, discrimination. Joo, ja mä arvostan sitä, että sä et, koska se oikeesti vaatii sen. Niin. Ja sit, et sit voi tulla tosi stressaavaa sit sanoa se nimi, jos, joo, niin, jos se toinen suhtautuu. Ja kyllä mä ymmärrän, totta kai haluat, että sua kutsutaan sun oikealla nimellä. Joo. Mutta se ei myöskään, vaikka esim. Mulle se oli silleen melko helppoa, mä koen oppii se uusi nimi, niin ei kaikille välttämättä ole. Ei joo. Ja se pitää ymmärtää, että tää on mulle prosessi. Mm. Niin totta kai se on muillekin prosessi. Mm. Mä oon tosi innossani, koska mä käytän tänään Urban Decayn Born to Run -palettia ja niin kun Hallelujah. Hän näyttää tältä. Mä oon oikeesti nähnyt niin paljon
ihania luukkeja. Tää on jotenkin niin monipuolinen paletti. Mm. Me just mietittiin tossa sohvalla, kun istuttiin, että tässä oikeesti tätä yläriviä voi käyttää silleen, että okei, okay, natural look. Joo. Ja sit sinne voi lisätä täältä niinkö, täällä on splash of color. Mut sit täällä on näitä natural. Joo. Ja tää on oikeesti tosi monipuolinen. Ja mä koen silleen, että nyt kun tulee niin paljon meikkejä, mä en tiedä, onko siellä ruudun takana sellaista oloa, mutta mulla on itselläkin, kun mä koko ajan nähän viikoittain tyyli monta uutta launchia mun Instagram-fiilissä. Mulla tulee semmonen... Ahdistunut. Semmonen tosi overwhelmed olo. Joo. Ja silleen, että et ihan kun niitä vaan silleen räiskitään ja se tuputetaan ihan sikana, tai tiedätkö. Ja silleen, että mä en ole ehtinyt käyttää edes tätä vielä kunnolla, nyt olisi se seuraava. Niin oikeasti muistakaa, että älkää ottako sellaista olot teidän pakko ostaa. Ei niin. Vaan silleen, odottakaa hetki, että jääkö se teille vielä sellaiseksi, että teitä kiinnostaa se. Joo. Varsinkin niinkuin arvokkaiden tuotteiden kanssa. Joo. Sellaiset, jotka maksaa tylin paletit joku 50€. Mm. Totta kai se on markkinointia. Mm. Silleen, että kun tämäkin tuli, niin ne loppuun myytiin heti. Mm. Koska monella tulee sellainen olo, että pakko saada. Joo. Totta kai mä en sano, että tämä on huono paletti, mutta tämä ei välttämättä kaikille ole se, mitä ne tarvii. Mm. Mutta silleen, siis... että älkää ottako sellaista oloa, että ei pitäisi hommata kaikkia. Oottakaa se hetki. Ja mitä mä oon itsellä niin kun launcheista on vaikka tänä vuonna jäänyt mieleen, mikä vieläkin kiinnostaa, niin on Jeffree Starin Blood Sugar. Joo. Että se on mun mielestä sellainen, se on tosi hieno se pakkaus ja jotenkin ne värit, ainakin mulla itsellä on sellaisia. Ja se, mikä mä oon kiinnostanut tosi paljon, oli tää Born to Run, koska tää on mun mielestä niin monipuolinen. Tää tuntuu tosi ihanalta, tässä on hyvä peili. Ja silleen, että sen takia mä olin oikeesti niin kuin vähän emotional, kun mulle lähetettiin tää. Ja mä en oo ikinä saanut Urban Decaytä. Ja tää on tosi arvokas, niin mä olin jotenkin todella kiitollinen. Kun sä avasit, sä sait silleen, että niin olin. Täältä tulee tekemään niin kivoja luukkeja, että mä en oikeesti malta oottaa. Ja tää on silleen mun mielestä 49€ arvoinen. Joo, kyllä. Tää ei oo semmonen hetken paletti. Mä olin yhdessä vaiheessa silleen, että mä oikeesti ostin vaan kaikkea. Ja, kun tuli, mä olin silleen, että mun on pakko saada. Esim. Se Amreezy highlighteri. Ja mä kamppailin tosi pitkään, että otaks mä sen, ja sit mä tilasin sen. Ja nyt niinku jälkikäteen silleen, että se on tosi hyvä, mä tykkään siitä, mutta mulla on niin monta highlighteria tuolla kaapissa. Joo. Kyllä mä ymmärrän siihen tavallaan, koska mä teen näitä meikki-juttuja somessa ja näin, että sitä myötä kokeilee paljon enemmän. Totta kai. Ja tälleen. Mutta kyllä mä itse kuitenkin ostan ja teen hankintoja, totta kai. Mutta silleen, että sen takia mä aina nyt itse on ottanut sen, että mä oikeasti mietin hetken. Jaa. Ennen kuin mä heti on silleen, että mun on pakko saada ja sit mä heti tilaan sen. Jaa. Että mä oikeesti odotan hetken, haluanko mä sen vielä. Mä tutkin mun omia meikkejä ja katon, että onko siellä jotain sellaista vastaavaa vai onko tää sellainen, joka tois arvoa mun meikkikokoelmaan. Kun mä oon meikkikaupassa töissä, niin silloin kun mä aloitin, niin aina kun tuli jotain uutta, mä ostin sen heti. Mä en miettinyt yhtään. Mä olin silleen, että mä saan alennusta tästä staff discount, mä ostan sen. Joo. Ja nyt niillä on juu mun kaapeissa, koska en mä käytä niitä. Joo. Et nyt mä oon oppinut se, että mä niinkään, kun se tulee, mietin, mä testaan, koitan testereitä. Niin kuin monta viikkoa voi mennä, ja sit mä vasta mietin, että okei. Et haluuks sen ostaa. Sitten? Joo. Se on oikeesti kuluttajalle stressaavaa välillä. Oh. Et niinkö... Omaka, tuliks sä asuttajakin? Ei, mä sain nää mun ystävät Iida ja Inka tilas mulle synttärilahjaks Zoevan suteja. Oh my god. Ja mä oon, niillähän niin tosi hienoja paletteja. Niin ja mä oon kuullut näistä sudeista tosi paljon hyvää. Kiitos heille, koska tosi ihana päästä testaan. Mä en oikeesti tehnyt ihan sika pitkä aikaa silmämeikkiä. Mäkään en ole tämmöistä niinkään kunnollista. Mä en oo tehnyt sä et oo kyllä vielä varmaan enempää. Ehkä siis johonkin tyylin 2 kuukauteen. Mä aloitan nyt tällä Stillshot-sävyllä, eli tämmönen persikkainen. Ja laitan sitä tänne ylös. Mä käytän nyt näitä shimmereitä. Mä koitan nyt eka kuivana. Mä laitan aina shimmerit sormella. Mut kun mä en voi, ai niin, sä pystyy, kun sulla on kynnet, totta. Jos mulla ei olisi kynsiä, niin mä laittaisin. Joo. Oota. No kyllä mä ehkä voin. Mä testaan eka tällä, joo, koska haluan testata, että miten se kertoo tosi paljon, miten se, mitä sä laitat niistä. No kun mä en tiedä vielä. Okei. Okay. Siis tää tulee kyllä tällä kuivallisuudella. Joo. Mut totta kai, niin kuin varmaan Jeffreykin sanoi siinä, videolla, että just niin kuin parhaiten toimii sormella tai kosteutetulla. Joo. Sudilla. Sitten mä siirryn hieman syventämään tota mun luomivakoa, Grease. Joo. Ja mä otan tätä Beige-sävyä täältä. Nää shimmerit. Sormella, kato. Nyt tulee oh my god. Jos teillä ei ole kynsiä, niin ehdottomasti. Joo. Mä en tonne sisänurkkaan pääse mun sormien kanssa. Pitäisikö mun laittaa vaan? Eikö mä voin vaan minun sörssää tätä tonne? Joo, laita vaan sormella. Mä otan nyt tätä radio-sävyä. Fanaa se huonoin piirre toisessa.
Haluatko tehdä tää? Mä voisin ehkä sanoa. Yeah. Mä voisin ottaa... Ei huono sille, mut siis tää on huono Valterille itselleen. Mm. Et stressaa tosi paljon, mut sit sä et saa mitään aikaiseksi. Joo, minä niin kuin niin. Tiivistettynä. Kyllä sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Yeah. Et se ei oo huono, mut se mua niinkö... Ei käy sääliksi, mut siis silleen mua harmittaa, että sulla on se piirre. Kyllä. Koska se stressaa sua itseään. Joo. Paras piirre. Meiltä loppui yllättäen akku. Juuri kun tähän tuli jotain teetä tähän videolle. Juuri kun olin sanomassa jotain positiivista. Mm. Silleen, että we don't want positivity in the internet community. Sä olit sanomassa musta jotain positiivista. Okei, okay, niin. Next. Ei Mistä? Ole mitään. Olin sanomassa, että on monta positiivista asiaa Valterissa. Yksi on, että Valteri on tosi hyvä kuuntelemaan. Että aina jos mulla on just jotain niin kuin ahdistusta, niin sit Valteri niin kuin kuuntelee. Valteri on myös tosi hauska. Ja vaikka me ei olla tunnettu niin kuin vuosikausia, niin silti mulla on semmonen olo, että me nyt pystyn niin kuin luottamaan. Joo. Tai silleen, että mulla on kans silleen, että mä voisin kertoa siis kaiken. Niin. Ja on, tai silleen, että on kertonut just Sofialla tosi paljon asioita, mitä mä en kertonut edes niin kuin joillekin. Niin. Tai silleen. Ja mä oon ehkä tuntenut kauemmin. Niinpä. Ja myös se, mikä nyt keksisin, että sä et tuomitse. Niin mä oon sanonut en kyllä yhtään. Sellaisia asioita, mistä jotkut vois tuomita. Mm. Mutta se on hyvä, että sä et tuomitse. En yhtään. Et totta kai jos on sellainen asia, mitä sä et hyväksyisi. Mm. Niin... Ja kyllä mä niinku sanon silleen, niin vaikka sulla joistain asioista, että hei, et muista ajatella myös tätä. Joo. Mut silleen, että ne tulee aina silleen hyvästä paikasta vaan. Joo. Ollaan tunnettu ehkä joku parisen vuotta. Joo. Mut silleen, että oikeesti hyviä kavereita, että me ollaan silleen joku about vuosi. Mulla on tosi iloinen fiilis, mä oon tosi onnellinen siitä, että meistä on tullut niinku oikeesti tosi hyviä ystäviä. Ja mä koen, että me ollaan silleen aika samanlaisia. Joo. Silleen, että meissä on oikeesti tosi paljon samoja piirteitä. Mä en oo ehkä törmännyt aikaisemmin ihmisen, jossa olis yhtä paljon samantyylisiä piirteitä. Joo. Mulla on semmoinen olo, että me niinku tajutaan toisiamme. Kyllä. Ja tää on erittäin helppo. Niin on. Et jos on jotain sanottavaa, niin sit se sanotaan. Joo. Me myös niinku täydennetään toisiamme. Et jos silloin, kun sulla on asiaa, mä kuuntelen, niin sit mä sanon, että niinku, et nyt niinku hommiin. Kyllä, ja sit sama niinku, jos mulla on huono ja just toi olo, sama piirre, eikö se niinku tavallaan huono piirre tai näin. Niin. Niin sit, et mä koen, että se on aika sama silleen. Joo. Tai kans, että mä sanon sulle. Ja niinku sanoit siinä yhdessä vaiheessa, mä oon hyvä antaa. Olikohan se, niin. Sä sanoit, että kun tää kamera meni kiinni ja me jatkettiin puhumista. Joo. Niin sä sanoit, että mä oon hyvä antaa neuvoja. Niin mä oikeesti oon ihan sika hyvä antaa neuvoja. Mun pitäis vaan itse ottaa niistä väärin. Mä oon niin hyvä motivoimaan. Mä oon niin hyvä niinku... sanomaan, miten asiat on ja oikeesti niin kuin nyt teet näin ja näin ja näin. Joo. Mut mä en oikeesti itse tee niin ikinä. Voisin kirjoittaa jotain life advice kirjoja, mut mä en ite otan niistä niin kuin... Sitten ite makaat vaan. Joo, mä oon silleen, mä en saa tehty mitään. Instagramia. Joo, kyllä. T-sivuja. Joo. Mut tota... Se on ehkä niinkään huono piirre. Mm. Hyvä piirre Sofiassa on, mitä mä oon ajatellut. Mä oon itekin niin kuin optimistisempi. Joo. Ja silleen kuitenkin positiivinen ja positiivishenkinen. Mut mun mielestä sä oot sitä silleen vielä enemmän. Mä muistan esimerkiksi, se oli sun synttärit. Joo. Silloin me ei vielä oltu edes niin hyviä kavereita, mut sit me oltiin se koko loppuilta tyyli yhdessä. Me oltiin baarissa ja sit siinä tapahtui jotain, että kaikki oli silleen ihan paskaa ja kaikki oli ihan raivana tai jotain. No, me ei tyyliin saatu jotain pöytää tai jotain. Niin kuin, joku oikeesti tommonen tosi pieni juttu silleen, että ihan sama. Joo. Niin sit mä muistan... Kun me tultiin, mä olin vaan silleen, et vähän ärsyttävää, kun kaikki kitissiin. Ja sit Sofia oli mulle silleen, mutta hei, mitä väliä, että asia on nyt näin, me ei voida sille mitään, nyt pidetään hauskaa. Sitten mä olin vaan silleen, että niinpä. Tai silleen, että se fakta on näin, niin sen mä oon niin kun tosi paljon oppinut Sofialta sen, että mä aina mietin, voinko mä tehdä sille asialle jotain. Jos en, asia on näin, turha kitistä. Ja jos sille voi tehdä, niin sit se tehdään. Sit sä teet sen. Ja sit sä teet sen asian, minkä sille voi tehdä. Joo. Ja se on semmonen, mitä mä mietin tosi paljon itse ja minkä mä koen, että mä oon silleen soaked in sulta. Joo. Ja muutenkin se sellainen ylipäänsä, sulla tulee aina eka niin kuin, mun mielestä sellainen hyvä asia mieleen. Mä hymyilin mun mielestä tässä äsken sohvalla, kun me katsottiin sitä Manin vastausvideota Gabrielille. Kun se loppui se video, sit me silleen isotti oltiin silleen, okei, no niin, nyt niin kuin puhutaan tää läpi. Joo. Et mikä on meidän ajatukset tästä. Okay. Niin sitten eka asia, mitä Sofia sanoi, oli silleen, no hyvät asiat. Tai silleen, että mä koen, että sulla tulee aina niin kuin hyvä ekana mieleen. Ja se on mun mielestä ihan sika hyvä ja siihen mä itekin aina pyrin. Joo. Sä oot kaikista positiivisin ihminen, kenet mä tunnen. Niin se on mun mielestä tosi raikasta ja sellaista niin kuin, tosi kivaa mun mielestä. Joo. Niin kuin mäkin on joskus negatiivinen. Totta tai kai, kaikki kaikilla on ei... huonoja päiviä. Mutta semmonen tavallaan
yleinen. Ai voi voi itse opettaa siihen. Niin oikeesti voi. En mä yläasteella ollut tämmönen. Mm. Sulle tulee tilanne, mihin sä voi vaikuttaa. Mm. Se ainut asia, mihin sä voit vaikuttaa, on se, miten sä itse reagoit siihen tilanteeseen. Kyllä. Sä voit joko tehdä itsellesi vaikeaa ja olla negatiivinen ja valittaa siitä, tai sit sä voit tehdä itsellesi helpon asian ja olla silleen positiivinen. Mm. Tai sillä ajatellaan, että voisimme tehdä tällä asialla jotain. Joo. Ajatuksessa on tosi paljon voimaa. Mm. Ja mä uskon siihen, että jos sä ajattelet hyviä asioita ja kerät ihmisiä ympärille, jotka on positiivisia, eikä tarvi olla aina semmonen oikein... Mä en itekään tykkää sellaisesta vitun liian uhkeasta positiivisuudesta. Joo, ei. Tai tiedätkö silleen? Ei silleen, että kaikki on ihana ja joo, oi, ei. Että oikeasti. Se tuntuu silleen feikiltä, että se pitää tulla silleen aidosti. Ja sit silleen, että jos sä oot semmonen ambitious ja näin, niin se oikeesti tarttuu. Mun ympärillä on tosi menestyviä ihmisiä. Mm. Ja se tarttuu paljon menestyneempiä. Mä koen, että mä oon silleen, että vitsi toi tekee siistejä juttuja. Vitsi toi on siistejä mahdollisuuksia. Mä haluun samaa. Mä voisin vikistää olla kateellinen ja olla se, miksi mulle miksi mä en saa tätä? Miksi tolla on toi ja mulle ei oo? Mä oon tehnyt tätä ja tätä. Miksi mä en oo saanut tätä, vaikka toi on nyt saanut ton, vaikka se teki vain näin ja näin? Ei. Mm-hmm. Se on se, milloin sä jäät junnaamaan, kun sä jäät miettimään ja vikisemään muiden jutuista. Kyllä. Oikeasti keskittyy omaan asiaan. Lakkaa vikisemästä ja mene tekemään asialle jotain. Kyllä. Oikeesti. Niin kuin tea. Kyllä. Mä otan Sigman E30 siveltimen. Tää on mun mielestä tosi hyvä inner corneriin. Ja mä pyörittelen sitä tässä Ambreezissä. Ambreezin Insta-feedi on muuten yksi mun lemppareista. Joo, munkin. Se oikeesti näkee vaivaa siihen. Niin näkee, se miettii ihan Sigman. You motherfucking pussy bitches. Mitä sä sanoo siinä? You motherfucking pussy ass bitches. se on niin kuin mood. Se on ehkä just paras niinkään esimerkki tämmöisestä niinkään, että kun katsoin sen Insta-feedia, olettaa, että se on sen oh, rich white lady, että se ei päässä kirosanaakaan sen suusta. Sikä on vaan se snapin, sit se on siellä just tolleen. Don't fucking talk to me! Plastic straws can't relate. Oliks mä valmiina? Mä voin uskoa. Joo. Mikä se on se kiva filteri, mikä sulla oli äsken siinä? Tää. Laitan Angel Facein vieressä. Mut ei mulla oo sitä. Discrimination, se pitäis olla tässä. Instead mulla on tää. Patterilla on ihan sikahienoja filtreitä, ja sit mulla on tämmösiä. Niin miksi meidän snapit on erilaisia? Mä haluun ton filterin! Meidän lookit. Mä yritän katsoa kameran enkä itseäni, koska mä tykkään tästä niin paljon. On vihdoin valmiita. Sanopas nyt sun silleen MP-tä jostain esimerkiksi uusista tuotteista, mitä sä kokeilit. MP. Tästä Thirsty-paletista. Siis yllättävän pigmenttinen. Yleensä väripaletit on tosi vaikeita tehdä. Mutta tässä etenkin on just varmaan vegaanisina. Joo. Niin tota erittäin hyvin Jeffrey on onnistunut kyllä niinku pigmentin luomaan näillä. Et niinkö ehdottomasti menee harkintalistalle tämä. No mulla tää Urban Decay Born to Run paletti ehdottomasti. Tykkään tästä tosi paljon. Matat vaikutti hyviltä. Testasin paria. Ja toi shimmerin myös. Mä oon ehdottomasti tehdä tän lisää lookkeja. Sanokaa, jos te haluatte silleen vaikka jonkun The One Palette 3 Looks tai jonkun tällaisen videon. Voin mennä more in depth tähän ja kokeilla näitä muitakin sävyjä, mut silleen tästä tulee ehdottomasti varmaan mun semmonen go-to-paletti. Joo. Minkä mä just, jos mä lähden jonnekin, mä otan sen mukaan ja näin. Siis ei tosi monipuolinen. Koska mä tykkään väreistä, mä tykkään neutraaleista ja mä saan tässä niinku kaiken. Kommentoikaa alas vaikka teidän mietteitä, jos te haluatte jakaa noista asioista, mistä me ollaan, ja aiheesta, mistä me ollaan tässä niin vähän puhuttu. Joo. Ja voitte myös kommentoida, mitä tykkäätte näistä meidän luukeista. Mä tykkään tosi paljon tehdä tällaisia Get Ready With Me-videoita etenkin muiden ihmisten kanssa. Joo. Se on tosi kiva, kun voi jutella ja meikätä. Joo. Kuka sulle nyt kehtaa soittaa? No, mitä asiaa? Kuvaatteko vielä? Joo, legit. Juuri kuvataan. Me voidaan soittaa kohta. Joo, soittakaa, kun te valmiita. Joo, moi. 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 Muistakaa pistää peukut pystyyn. Jos vaikka haluatte. Sofialle. Vaikka minulle. Sofian kanava on ehdottomasti linkattuna alas. Käykää katsoa se. Ja älkää myöskään unohtako mun kellohöpinöitä siitä alusta. Eli alhaalta löytyy kaikki linkit näihin ja kaikki informaatio, mitä voitte niihin liittyen tarvita. Me näemme seuraavassa videossa. Se on moikka! Heidaa!